Niin kato, olisiko tuo mukava kato, että tuossa vaikka syksyn aikana, kun teillä olisi vaikka 2-3 päivää, saisi sitä vapaata tästä hommasta. Ajaa sitten tuonne minun mökille, että ehkä siellä kato, tekisit kuule kunnon pätkän siellä. Ai saakeli. Eikö se olisi muuten, se kannattaa alkaa harkittamaan. Ja vihdoin ja viimein tämäkin päivä koittaa lentokoneeseen auto alle. Kato, tulee vähän poronkin vastaan, niin ei olla kuitenkaan ihan etelässä. Tykkää videosta ja tilaa kanava, jos sä haluat nähdä Josenkaan settejä lisää, koska ne on niin spessuja ainakin itselle, kun pääsee Josenkaan vähän reissaamaan. Ja ennen kaikkea loppuvuodesta reissataan, koska me ollaan silloin lähdössä Espanjaan, joten sitäkin suoramalla syyllä laita kanava tilaukseen. Mutta nyt mökille! Tässä lukee, että alueella tallentava kameravalvonta. Mihin sinut oikein ajanut taas tänään päivänä? Ajaanko mä tonne alas tällä autolla? Tänne alas, tänne tietenkin tälle pihalle asti. Puhkeeks täs kumi? Haista paskan marjat. No ei. Jumalauta! Selvisin, perkele! Tervetuloa! Kiva, no! Jäkki, se löysi paikka. Vittu, mun tuli ihan, siis mun tuli ihan huono olo, kun mesi eksyt. Tuska hiki tuli. No tuli pieni ahdistus, mut tää. Missä helvissä kävi kattomassa semmoista punaista mökkiä? Siis mä ajoin näitä, kato, kun mä en nähnyt sitä AB, kun mä oon käynyt isolta tieltä tähän. Ei, tämä oli mikään ABC-huoltoasema perinteinen. No ei oo, oo itse hiljaa. Sulla on peti valmiutua minun privaatissa. Nukuks mä tuon privaatissa? Sinä nukut privaatissa. Ja sä nukut päämökissä? Minä jossakin, mie nukun vaikka tässä kenturilla nukun ensi yö. Miet sanoo erikseen, naiset sanoo erikseen, no, nyt me lähdetään konserniin juomaan. Missä konserni? No se on toi päämökki. Ei oo, no, ei me sinne mennä vielä lähtemään. Ja järveenhän pääsee uimaan. Tämä on Iijoki, ei mikään järvi, vaan Iijoki. Onks sulla Oi saatana, onko sulla konttori täällä? Joo, täällä on minun toimistokatoni. Siis mä en oo näille oikeesti legendaarisille mökille ollut aikoi. No miten se oli sehän farmihomma sulla? No farmi oli, mut se oli ohjelma. Josella Jallu, meitsiltä ottaa valkoviini, Jose hei. Kiva tulla kyllä. Mutta oli jo mukava, että pääsit perille. No, cheers. Niin. Siä kuolee hyttynyt. Vitu vittu. Mitä? Mitä? Etelä, töölönmies. Töölönmies. Huijoksia täällä. Huijo. Onko se silleen, että mettien miehet ei huijo? Ei. Mun on pakko saada kot kylmä kali. Saat isäntä. Ole. No se on isännän pullo. Ei vittu sun lasipullo. Pappa, anna sitä kaljoa. Laittaako sut lasi? Ei. Siis se oli 3 tähden jalo, joo, eikö se ole hyvä? Joo, mutta eikö sieltä sitä muovipullua? Eikö lasi ole niinku... Ei oo. ...tö juttu? Se on tänään pärää. Miksi? Hei lasi, vittu, kyllähän joo, lasipullo se menee, on... Se on arvokkaampi se lasipullo. Joo, on, mutta jos se menee tästä tipahtaa tänne ja menee rikki, niin sullahan sitten... Sisipparata joka pakka täynnä. Oo, mutta jokainen pitää huolta omasta pullosta. No niin, no ei miten tämä on. Eli päämökki. Ja sitten... Päämökki on tossa. Päämökki on tossa. Se on pikkunen, semmonen 21 neliöä tuo mökki vaan tossa, ettei enempää isompaa. Mut se näyttää hyvältä. Ai minä näytän. No se... Jose on aina hyvä. Ei, mut sä oot ruskettunut. Tässä on Jakki. Sulla on sun petivala. Oi, oi, oi. Kiitos, kiitos. Tää on Jose loistava. Ei sillä Jose, että mä vois täällä yksin olla, pakko sanoa, että toi on kunnon rakastelumökki. Siis ei oikeesti, toi on tommonen niinku kunnon lemmenpesä. Hei, Hillevi, tuu sitä pussilta pois. Kelsä? Jakkihan on sua rakastella. Kelsä? Hillevi, tuossa nurkan takana. Kuka on Hillevi? No se on se Hillevi. Se, joka sun kanssa alkaa rakastella. Onko se joku eläin? Ei, joku nainen. Nainen? Onko se tuolla puskossa? No, ai se on. Jose on hoitanut mulle jurmun naisen. Perkele. Me pidetään kesäkihlaja. Saatana. Jurmun. Nyt kaikki jurmun naiset paikalle. Täällä on 2 alfaurosta. Sinne 2 sulle. Ja mä kysyn, että onko ruokaa? Se oli hölmö kysymys Joselta, koska sitä riittää. Saaks täällä kusta mihin? Tähän voi kusta mihin vaan. Joo, kyllä. Onks tää kaivo? Eikö se on minun systerin miehen? Hauta. Ei. Sitten katso, kun se ei lähde muutit sieltä pois. Vihdinkadulta. Niin. Juu. Sanot, että haluatko Jorma tämä? Sinä sanot itse mulle, että haluatko tämä? Minä halusin tämä. Kyllä, niin mä annoisin muuton yhteensä. Torto Mablissin paita. Joo. Kyllä. Ja se on koskematon. Kato, mikä tuossa löytyy vielä. Jipe, jumalauta. Kato, täällä on retki suihku. Aa, sä laitat, kato sen puikon sinne veteen. Ei, tää on moottori täällä. Aa. Kato, nyt. Nyt pörisee, kato. Mihin se nyt lähti se vesi? Ei. Lapin taika tuo out. Siis mä en ole pitkään aikaa ollut kunnon puulöydys. Siinä on kato aikaa. Ei missään pääse puulöydys. No ei. No harvoin töölsä pääsee. Ai vittu kun on kylmä. Missä kylmä? Kyllä tuntuu saatana kylmä. Näy mitä. Oh my god. Jose pulahti! Vittu saatana, mulla on vahva olo. Mulla lähtee tukka päästä. Lähtee tukka vaan. No silti näyttää. Kali. Tule! Jurmun lampi. Jurmun lampi eikä mikään muu. Niin. Tämän vitun pienet. Jaakko kävi muuten jurmun lampissa, kävi pikkusen niin, vähän seikkailemaan. Niin, siis toi jännä, toi ei kyllä tosta syvene. Se on koko ajan ihan älyttömän matalaa toi. Sä voit melkein kävellä puoleen väliä, jalat ylttää. Väli tulee syviä kohti. No niin, että on piksua peliä pohjaa.
Tää on hiljasta. Tää kiitos, on rauhallista. Jaakko, onpa hiljaa vaan. Kiitos, Jaakko. No, kiitoskin. Ole itse hiljaa. No niin. Ilta kun laskeutuu. Ei täällä laskeuteta mihinkään päin. Ne pysyy paikallaan. Tuleeko tää pimeä? Hyvä Jaakko, rakas ystävä. Minä sinä kerron. Me ollaan nyt Koillismaa. Täällä ei tule tänä hetkellä. Ensinnä ei tule pimeys. Hyvä, että... Okei, okay. Eksyit tänne. Perkele. Eikö navigaattori ole hyvä? Navigaattori, mutta hei, nämä on kesän, tiedätkö? Nämä on kesähelmiä. No. Eikö, otaks nyt kuva? Joo. Meidän pitää näkyä tuo kolmonen. Kolmonen täällä. Tuo on tekijöitä. Sano puhupa nyt siihen homma. No niin, ja tässä te näette, kun Jose kaataa saunahöpsyä. Se on sentin paukkuja juo. Eihän tuo sentti. Tämä senttikö? Niin. Tämä on Koillismaan sentti tämä. No on se sentissä, ne on, mutta siis sehän levenee siihen. Jose kuussenttinen on niinku baarimaailmassa 7 senttiä. Eikö sentti? Se on sentin shotti. Tämä on Josen suvun perinne mökki. Tässä on historia, tässä on tunnetta, tässä on niinku rakkautta. Tämä on niinku uskomattoman hienoa, miten niinku Jose on täällä. Sä oot monta kymmentä vuotta viettänyt tämän vuoden. No tällä kylällä me on viettänyt varmasti 55 vuotta, joku kesä, joka kesä ollut tässä alueella. Jurmussa. No Jurmussa. Niin. Tämä ei ole mikään vuokramökki, mistä Airbnb. Niin, mä oon tullut käymään vaan. Tämä on niinku, tässä jos jossain on sielu ja harvoilla on näin pitkiä, pitkiä perinteitä. Jaakko Parkkari, kohta lentelee, kun nuo kamerat lentää pitkin seinässä, mä oon vuokra. Ei, ei, mutta kyllä me voisi, jos haluat osaa minun pikku yksin nukkaa pari yötä, niin aina mulle 20 000 euroa, niin kyllä riittää mulle se maksaa. Mä siirsin sulle jo tonne. No hyvä! No niin, kato näin. Kyllä me voisin tämän manamakan myyntiin, mutta kuka tästä yhtä pitää 7 miljoonaa euroa maksaa, ei kukaan, niin minä pääsen itsellä tämän paikan. Se on totta. Mä otan edelleenkin niitä Jurmun naisia. Jurmus ei ole naisia yhtä. Täällä on vaan vanhoja viisikätä. Miehiä. Meitsi on ihastunut tähän biisiin. Jope Ruonan suu, enkeleitä toisillemme. Tässä on 8 miljoonaa näyttökerta. Aika hyvä. Koska me päästään jake siihen. Tulla vähän aikaa. Lähetä. No kyllä, hetki menee, hetki. Mä resyläkeen päässään varmasti. No ei, mutta sit kun lähetään Espanjaan, niin sitten päästään. Jope on yksi niistä tyypeistä tälleen jälkeenpäin. Tietysti aina kun joku on kuollut, niin sitä ehkä vähän miettii. Mutta jälkeenpäin mietittänyt, niin kyllä kaksi tyyppiä, ketä on saanut tavata, on Spede ja Jope. Ei oo kyllä helvetti yhtään hyttysiä, se on ihme homma, koska niinku... Niin, eihän täällä helvetti, kun täällä on tämmösiä helteitä pitänyt 45 alakalojen varjossa jo lämpötila, niin eihän täällä mikään hyttyne enää säily perkele ehyenä. Onko se silleen, että alkukesästä on enemmän? Jos alkukesä on niin sanottua kuivaa keliä, ei tuu hyttysiä. Eipä tarvitse huittua tyhjiä. Ei tarvitse. On se vittuminen homma, jos tänään, mekin tänään istutaan sulla video päällä, niin tänään huijutaan, molemmat huijutaan näin menemään. Ja... Mutta ei tarvi. Ja niin, ei tuu tätä. Mutta... Ei tuu tänä, mikä tulee aina tää. Niin. Ei, ja just tämä. Ei, saatan. Just, noin. Niin. Justi. Ei ai, saatan kävi kipiä. Olipa sattuu iso. Sattuu muuten ja saatanas toi itteensä lyömin. Kato tää setuppi. Me ollaan tässä juu. Täällä näkyy, että tausta näkyy järveä. Vähän näkyy tommoset mökkihaippia. Tää on ihan täydellinen. Oh my, nyt mä hokasin. Arvaa mitä. No. Perkele, mulla on rintsikat päällä. Ei, mutta sun on rintalihakset. Onko? On. No onhan sun ihan kauheet rintalihakset. Jumalauta. Meillä on molemmilla kiukaat. No niin, perjantai. Mä en näytä mun, tietsä, ketunnokkanänniä, mutta ne on tässä niinku... Ne on holleilla. Jaakko, ei, mutta jos mulla on rintakarvot, mä näytän enemmän niinku Bradley Cooperilta, mutta jos mulla ei ole rintakarvoa, niin mä näytän enemmän niinku pojalta. Mä joudun, mulla on mennyt, jos ei mene, kun mulla näkyy rintakarvot, näkyy jossakin, mistä me nöpsytin no, näitä pois näin, niin ne on. Mut ajat sä ikin rintakarvoja? Ei, mitä? Et sä ikin ajanutkaan. Miksi se pitäis ajia? No kun mä tykkään, mutta se on trendikästä. No niinhän se on, mutta siellä asukin töölössä. Niin se on, ei. Vain tölikä saadaan rintakarvat, niin se on. Vain tölikä saadaan. Ai, ai, ai. Jurmus saa rintakarvoja ajeta. Ei, tai järveen heitetään, saatan. Ei, helvetti, täällä aletaan semmosia hommia harrastaa. Täällähän ihmiset saavat soki, jos on tota, jossakin pitäis karva ottaa pois. Voinko me laittaa musiikki? Pane sieltä keskeltä, siitä. No niin. Ei huomenna pannaan koko keskusta pannaan... Se pannaan sekaisin. Sekaisin, täysin. Tapoinen Elin sanoo, jolloin tulee huono olla. Vittu, kun koko ajan tulee puhetta. Niin, niin. Tähän se on. Ei jopa! Ei! Lauta perkele! Kun mulla menee liian lujaa.
ja sä vedät mut backiin. Mut tuun tajumaan äkkiä. Ollaan Josenkaan veikkailtu, että lähteekö se aurinko nouseen, niin ei se täällä lähde nouse. Nyt me tässä katsotaan, niin kello on 1. Kun me ollaan Koillismaalla, niin siis fakta on se, että tunnin päästä aurinko lähtee nousee. Tän pimeämpää täällä ei tuu. Mut et sä kertonut sitä kelloakaan, miten me ollaan tässä, ollaanko meillä herran tähän aikaan? Niin kello on nyt 1. Onko se päivä, yö vai mikä? Yö. Ai niin, päivänä on kello 13, anteeksi rakkaat ystävät, justiinsa. Tästä tuntis lähtee nousemaan. Ollaanko me vielä herreillä? Mä nukun. Mie on puoliksi nimillä. Sä oot puoliksi. Mutta Jaakon hyvät ystävät, on semmonen homma, että Jaakkohan asuu nykyään Töölössä, siellä on paljon sääskiä. Niin on. Täällä metsässä ei ole yhtään, jos ei tietää sen. Kyllä. Ja Töölössä on tuuletin. Onko? On. Oi, mikä se huuletin on? Ei, kun se on ilmanvaihtokone. Mulla on mulla kämpäs kyllä helvetin kuuma, mutta siis silleen, että ei se niinku... Se niinku jeesaa, niin se on. Mut ei, metsien miehet! Paitanko vielä kivos kuumaksi täällä? Sä saat vaikka läpi yön. No lähti. Mä ajan koko yön. Meillä on 50 luvun radio. Tää on niinku oikeesti mökkeily siistii, että kun sä haet tätä yhtä kanavaa, että sä sen pieni fiilis, että sä saat sen niinku tietyn, että meillä on tällä hetkellä käytössä, onks meillä 3 kanavaa käytössä? Meillä on 500 kanavaa käytössä. No on, mut 3 kuuluu. Niin, 3 kuuluu. Niin tää on siis juttu, että me fiilistellään Josenkaan, että meillä on 3 kanavaa ja mistä tulee paras biisi aina sillä hetkellä. Helvetin, heitä tuli iiokkisen ratiin. I'm way too fine to be this girl. Jose. Oi, saat. Miten sä lattiat? Mieltä, oisko siis se tiedän sen. Mitä sitten sitä kameraa siihen? Mä oon nukkuin 7 tuntia, Jose nukkuu varmaan ehkä 2. Ei, älä valehtele. 2,5 tuntia. Jose hoitaa aamupalle. Onko maitoa? Nyt on vaativa. Maitoa? Kahvimaitoa. Pitäisikö me käydä lypsämässä? Oota, mieleen käy lypsämässä. Oota. Tää on aito leipä. Tässä on suolakurkut ja munat ja tää on aito leipä. Me on 4 noita isoja Budweisereita. Mulla on kauhea mökki krapula. Me eilen lapettiin hauskaa ja näin edelleen, mutta nyt se on tehty sekin homma, että kaikki epäät luulivat, että ei Jaakko tule käymään Josen mökille, mutta nyt se tuli käymään. Kyllä mä tulin. Kun me lähdetään laittaa se Jurmunkylä sekaisin. Eikö Taivalkoski? Jurmunkylä, ootte sitten valmiita, koska me ollaan tulossa. Taivalkoski. Taivalkoski. Me ollaan, mitä mä sanoin? Me ollaan nyt Jurmusaulua. Niin, Taivalkosken kylä, niin me ollaan tulossa. Hei Jaakko, onko se vielä herännyt? Eh. Otahan mustaa kahvia sitten, kiitos. Musta kahvi kaunista ja kylmä rumenta. Niin, sekin vielä. Mitä poika? Jumalauta on koomis, tossa menee. Mä en oo ikin kokenut tällaista. Mä oon kasvanut Lahden Patomäessä ja asun nykyään Helsingin Töölössä, niin ei tuu poroja paljon vastaan, kun menee Alepaan. Toi harmaa puu, mikä se on? Kelo. Mikä on paikan historia? Tämä on Taivalkosken kunnan Riviera. Vaikka mäkin oon tässä niinku viimeiset vuodet aika paljon keikkailua ja nähnyt Suomea. Siis mä oon oikeesti nähnyt koko Suomen kolalta keikkahommaa tehty. Kyllä tässä viime aikoina on kuitenkin aikamoiseen stadikuplaan mennyt, kun asuu Helsingissä. Ja on niin siinä ytimessä ja siinä omassa kuplassa duunissa kiinni. Että nyt taas kun tulee tänne ja Jose jauhaa tosta ton Pohjois-Karjala-äijän kanssa ja noi heittää läppää. Tai tuo Pohjois-Karjala-äijä heitti läppää, että tää vesi on niin kirkasta, että ei edes Kreikassa oo. Niin kyllä taas tajuu oikeesti sen, että millainen tää Suomi on. Tätä on se oikea Suomi. Jumalauta kun äijä. Riviera. Nyt sä oot se vittu, sä oot kyllä tällä hetkellä. Sä näytät siltä mistä sä oot. Nyt on mettien mies. Mites tukku? No se on ihan päin helvettiin, mutta se ei haittaa mitään. No ihan päin helvettiin. Taivalkosken Riviera. Tällaista ei enää missään, on hieno. Eikö tämä on Savon marjat juttu? Porojouni myös tullut paikalle, eli täällä on kaikki paikalliset tekijät. Niin, ettei käy samanlainen tuho kuin viime kesänä. Jalavan kauppa. Onks herra kauppias täällä? Saako tervehtiä? Terve. Jaakko moi, hauska tutustua. Edellinen kauppias. Joo, terve. Isämies sitten, terve Jaakko moi. 140 vuotta vanha kauppa, miettikä. Suomen vanhin joo. Nyt me juodaan jallusnapsut ja otetaan... Ei sinä juo, kun se on kuski, minä en. Ei kun sinä juot nimenomaan. Sitten juodaan, tuolla vettä pitää juoda, jos on menossa pyörä. Täällä on siis ihan hemmetin kuulu. 3 jallupullo tähden juotuaan. Tiputtele freestyliin ja vittu mä oon sekasin.
Morjesta, terveisiä edittipöydät. Nyt oli käynyt niin klassinen kilikali keikkaa, että video viimeiset 3 minuuttia oli täysin tuhoutunut ja matskut oli mennyt pilalle. Ja aika harvoin tämmöistä käy, mutta nyt oli käynyt silleen, tekniikkaa väliin vähän ihmeellistä. Se mitä me tuo videon lopussa josenkaan herkuteltiin oli ennen kaikkea se, että me ollaan lähdössä Espanjaan tai niin me ollaan fiilistelty. Ja kyllä se on lukkoonkin lyöty, että me lähdetään loppusyksystä Espanjaan. Joten jos sä haluat nyt nähdä mut ja Josen Espanjassa, laita videolle tykkäys, paina peukku ylös ja tilaa myös kanava, niin pääset sit syksyllä meidän messiin, koska mä veikkaan, mitä me toskin puhuttiin videon lopussa, niin siitä on tullut kaikkien aikojen reissu. Jose muun muassa sanoi tosiaan, että se tuo omat poronkäristykset mukaan ja onko siellä suomalaisia lihapullia. Ja mä sanoin Joselle, että sä et oo ikinä ollut reissu showman Playboykaan, että sä et tiedä mitä kaikkea siellä on luvassa, joten sen näkee sitten, mutta kyllä jotain sairasia tulee tapahtua. Mut kiitos vielä Joselle, että sai pari päivää olla tässä mökillä, koska nyt mä oikeesti niinku tiedän, että millainen tuo Josen mökki on, missä Jose niinku niin paljon viettää aikaa ja tosta on paljon puhuttu. Ja oli huikea 2 päivää, niin oli puusaunat ja oli poronkäristykset ja käytiin laittaa Taivalkosken kylä sekaisin. Niin mä peikkaan, että tekin dikkasitte, ketkä olette seurannut Josen videoita, koska tässä on hieno tarina, miten tää on rakentunut ja nyt me päästiin näkemään noin Josen mestat. Mut kohti Espanjaa, tilaa kanava alhaalta, videot jatkuu, kaikki jatkuu, elämä jatkuu ja sit kun mä lähdetään tonne Espanjaan, mä voin sanoa oikeesti, että mä otan 6 kovalevyä, mihin mä otan kaikki matskut messiin ja pakkaan ne johonkin kylmä laukkuun, niin ne ei ainakaan mene pilalle. Mut ei mitään muuta, nähdään, se on moi!